No, tuo tuuli on paakuttanut koko yö parvekkeen ovea ja ihan niinku siis en oo saanut nukuttua melkein yhtään. Nyt on semmonen, että nälkä on painanut aika paljon, niin pitkä aikaa et saa nukuttua tai uneen päästä kiinni. Haastava yö, mutta viimeinen päivä pitää haastaa. 3/3. Let's go. Vielä kun vaan 19 sängystä. Nyt piti jäädä kyllä pariksi tuntia vielä makaamaan. Ei niin huonosti nukuttu yö ja niin surkea, no ei nyt surkea olo, mutta siis niin voimaton olo, niin en jaksanut se kun 6 herätä. Kello on toki nyt 8, että pitää sitä nousta. Mennään heräilemään vaikka tonne aamuuinnin pariin. Ainoa ovat siellä tuulee vieläkin niin älyttömästi, että mä varmaan lähden tuulen mukaan nyt avomerelle. Ja se oli paastosti siinä. No, mutta kyllä se pitää ampasta. Tulee pikkusen vissiin uni tuo nälän tunnekin tossa. Viime yönä näin unta, että kaverin kanssa oltiin tuossa lähimarketissa ja oltiin sitten herkkuhyllyllä. Mietittiin, että ostettais poppareita ja ostettais pirusti suklaata. Sulatettaisiin suklaa johonkin kuppiin ja myös saatais niitä poppareita dipata siitä suklaassa. Oli kyllä unessa ihan pirun bängeri idea. Juomana oiskohan meillä ollut Pepsi Maxi ja sitä nyt en ihan muista, kun oltiin ihan tohkeena tosta. Sitten yhtäkkiä mä olin kotipaikkakunnalla Pihtiputaalla ja mä juttelin siellä vaan joittenkin kanssa. Siitä mä en tiedä mikä juttu se oli, mutta unet on outoja. Mutta kyllä kieltämättä maistus suklaalla päällystetyt popparit. Piti varmaan paaston jälkeen harkita. Se on kylmää tuon tuulen takia. Pitäisikö mennä vaan toisaalta tälleen? Joo, ei mihinkään. Ei ollut hyvä idea. Silloin kun kahtoo tätä keliä täällä, niin täällähän voisi alkaa vaikka kohta sataa. Tuolla on pikkusen synkempiä pilviä tuolla niinku muualla ja tuulee hirveästi ja aurinko ei paista. Niin sadepäivä varmaan. Ois kyllä pitkästä aikaa ihan tarpeen. Eihän täällä on 2 kuukauteen satanutkaan. Juu. Tempasis aamukahville tästä ja no mä tiedän, että mä en sitä parvekkeella pysty juomaan, koska jos mä juon sen siinä, niin mun kahvikuppi lähtee tuulen mukana ja sitten meikäläisen puhe ei kantaudu tähän videoon, niin ehkä se pitää juottaa sisällä. No, mut se on mentävä näillä. Mennään nyt siihen kämpille. Oikeastaan kyllä ihan todella vetämätön olo. Tulin tähän kämpille, tein tämän kahvin ja soitin tossa kaverille Suomeen, kenenkä kanssa oli tarkoitus vetää niitä mitä ne oli? Suklaapoppareita. Röhäin tähän sohvalle ja ei niinku siis tuntuu, että ei jaksa niinku edes nousta. Ja mulla on kylmä ja no on voimaton olo ja on ihan semmonen niinku on tööt. Hörppäsin tän kahvin tässä ja makas oikeastaan tässä. No joo, toki mä nyt voin ediittijuttuja tehdä ja kaikkea muuta vastaavaa, mutta taitaa tästä päivästä tulla vähän semmonen löysempi. No mut onneksi on paastun pikapäivä. Mä tos kyllä mietin, että nyt kello on jotain 10 ihan esimerkiksi vaan. Ja kello 18 sais käytännössä syödä, mut mä mietin, että tän päivän olisi ihan kokonaan syömättä ja sitten huomenna sais sitten sen palkinnon. En tiedä onko se aamupala yhteydessä vai sitten joku lounas tai päivällinen, mutta mä tässä poden vähän fiiliksiä ja päivittelen niitä toki sitä mukaan. Niin katsotaan, että miten tämä sujuu, mutta nyt alkaa olemaan vähän semmonen vaikea. Mutta kyllä mä hoidan, ei hätää. Meitsi hoitaa. Toisaalta kun nukahtais tähän vaan 1 päiväksi ja heräis sitten syömään. Ois kyllä kivaa. Huomasin tossa kun katoin itseeni, niin mulla on huulet ihan mustikalla. Eli kyllä mulla nyt jonkun verran kylmä on. Ei mulla oo näin paha olo, ainakaan koen ettei oo, mutta joo. Pakko oli tulla kävelylle, kun oli tuossa noita ediittijuttuja ja tein kaikkea muuta tuossa sitten samalla. Ja ihan nyt silleen niinku, että
tuntuu, että maha syö itseään sisältäpäin. Mitä se kyllä itsessä varmaan tekeekin, mutta on kyllä niinku silleen niinku on tööt. Ajattelin, että kun tuossa kämpillä nyt on vaan ollut, niin kävis ihan pikku käppäilyn tekemässä kahtoo, että piristääkö se yhtään vai onko semmonen, että menee loputkin voimat nyt sitten. Pitkää lenkkiä en tee, ihan vaan kortteli ympäri ja vähän tunnustelee, että mille tuntuu. Tässä on muuten minun lähimarketti. Kukaan ei kysynyt, mutta siinä se möllöttää. Marketin nimi Speedy ja Saku. Kaveri Kekkasta, kun oli täällä visiitillä. Tai en mä muista löytikö se jostain, kumminkin. Päätin muuten tossa myös, että mä teen silleen nyt kun eletään tätä viimeistä paaston päivää. Mä teen silleen, että mä käyn hakemassa itselleni jotain kevyttä aamupalaa ja sitten päivän ruoka-ainekset. Eli paasto katkee nyt niin kuin tähän iltaan. Yön kun saa vielä nukuttua ja levättyä, niin sitten loppuu. Tai siis mitä vittua. No siis silloin pääsee syömään, sitä oli sanomassa. Kello on nyt jotain 2, et ei tässä hirveän kauaa oo, mutta kyllä tää vointi alkaa olemaan sitä luokkaa, että kyllä tää saa riittää. En oo ennen ikinä ollut näin kauan syömättä, että on tää nyt ollut silleen ihan perseestä joo, mutta on tää ollut myös silleen ihan kiva testikin, että mitenkä mieli kestää. Ja onhan se kestänyt. Jippi kai ei, mä jään autolle. Oisit nyt ajanut päälle, lähti karkuun. Meikäläinen haluaa tässä sanoa, koska mä en keksi mitään muuta sanottavaa. Mulla on myös Instagrami ja TikTokki, mihin mä teen kaikenlaista kontsaa. Muun muassa laitoin Instagramiin muun muassa tämmösen videon fiiliksistä. Käy ihmeessä kahtomassa video, miten on mennyt paasto. Voin jo tässä silleen sen verran sanoa, että no, takki piti laittaa päälle, kun mulla on oikeesti kylmä. Varpat on ihan jäässä, sormet on ihan jäässä ja tää puhelinkin tärisee kauheasti ja joo. Kahvia ja paastoa. Ja muutenkin semmoista päivittäistä pööpöilyä, niin käy ottamassa meikäläisen Instagram ja TikTok haltuun. Mä linkkaan edes kiinni. Pääset käymään ottaa. Joo. Vois ottaa ton mopoon tosta ja lähteä cruisimaan. En mä oikeastaan kyllä jaksa edes kävellä tosta vaan. En mä nyt sitä aio pölliä. Jätetään se tohon, koska ei ole minun. Ei saa varastaa. Mut jos mä vaan lainaisin sitä ja palauttaisin sen myöhemmin. No en tiedä. En jaksa tämän pidempää lenkkiä tehdä. Mä menen kämpille, koska mä en oikeastaan jaksa. Voi vittu. Nyt tulee varmaan kun nälkäkiukku tai jotain. Voin sanoa, että ei mahaa pömpötä. Ei minkäänlaista turvotusta. Nyt on pakko sanoa, että on kyllä askel aika heikko. Heräsin taas tässä kämpillä päikkäreiltä ja ei kyllä niinku oo. Nyt on ihan viimeistäkin energiat mennyt. Tosi vaikea oli kammeta itsensä ylös. Olen siis menossa mereen uimaan ja ei kyllä oo niinku, ei oo fiilistä eikä energiaa eikä oo niinku mitään motia lähtee. Mutta pakko se oli käydä kokeilemassa. Mä nyt vaan kyllä halua pyörtyä tonne mihinkään tielle ja sitten jäädä auto alle tai sitten olla tuolla uimassa ja sitten pyörtyä sinne ja sitten hukkua. En mä nyt sitä aio tehdä, mutta on kyllä tuo vointi semmonen, että ei mihinkään. No, mä laitan tossa äänikirjan taas vaihteeksi kuunteluun ja ihan semmoista niinku minimillä menemistä, niin kyllä tän oikeesti jaksaa. On vaan kyllä oikeesti tosi rankka sitten. Ei meille sadetta tullutkaan. Hyvä. Nyt alkaa olemaan jo sen verran paha, että mun sormet on ihan siis valkoiset ja ne on ihan jäässä. Niissä ei oikein ole tuntoa. Ja samaa koskee varpaita. Ensimmäistä kertaa olisi tehnyt täällä Kreikassa meili laittaa ihan siis pitkät housut jalkaan, mutta ei mulla nyt ihan niin kylmä ole, että siihen pitäisi lähteä. Takki mulla kyllä on päällä täällä mitään mukavasti, mutta pitkät housut pysyy vielä tuolla kaapissa. Mitäs mä oon paastanut? Mä oon paastanut niinku tiistai keskiviikko. Mä oon paastonut 3 päivää, 2-4. Mä oon paastonut nyt yhteensä 72 tuntia, että käytännössä tää 3 päivän setti niin on tässä. Mutta niin kuin oon sanonut, niin vetään tämä päivä vielä loppuun. Kello on varmaan jotain 7 varmaan. Tämä illan kun saa hoidettua ja tossa kun pääsee nukkumaan ja huomenna aamuna mä herään silleen nätisti, että mä käyn aamuvuinnilla ja sit mä menen siitä suoraan kauppaan. Täytyy tuossa ostoslista tehdä, että mitä tähän kämpille tarvii, mutta mä oon jo suunnitellut sen, että mitä mä tulen syömään tästä palkinnoksi. Tässä sitä en tietenkään spoilaa. Laita kanava tilaukseen, niin
näet minkälainen on meikäläisen palkintopäivä. Aamupalat ja lounat ja päivälliset ja iltapalat ja ihan kaikki. Tulee täydellinen. Mä luulen, että mä tässä vähän poden elämää ja tätä kylmyyttä, joten kiitoksia tosi paljon, jos katsoit videon loppuun. Selkeästi oli hyvä video, joten laita kanavakin tilaukseen, niin näet tulevaisuudessa lisää videoita meikäläiseltä. Mitä se Joni se touhuaa? Tykätäkin saa, jos oli tosi hyvä video, ja jos jotain kommenttia haluat heittää, niin heitä ihmeessä. Voin vaikka vastatakin siihen. Kieltämättä on kyllä aika onnistunut fiilis tästä paastosta. On ollut kyllä ihan silleen yllättävän haastavaa, tätä loppua kohden ollaan menty, mutta olen selvinnyt. Mietin tossa jo ihan oikeesti, että pitäisikö jossain vaiheessa pitää joku viikon paasto, mutta se on semmonen juttu, mitä ei tarvi vielä miettiä. Ruokaa naamariin ja sitä lataa, niin jatketaan harjoituksia. Virallisesti 72 tuntia paastottu. On kyllä ihan silleen. En ole ennen tämmöstä ikinä tehnyt, niin saa olla ylpeä. Tämän päivän kun saa vielä, tai siis vittu, tämän päivän kun on vielä syömättä, eli siis huomenna aamuna, niin mä saan aamupalaan ja muutenkin on semmonen palkintopäivä. Mä syön ihan pirun netisti. Kevyesti, mutta pirun hyvin. Hyvää tulee.